iloista iltapäivää meille kaikille. Olet lämpimästi tervetullut Työturvallisuuskeskuksen järjestämään tilaisuuteen. Tämä tilaisuus on Yhdessä luomme työhyvinvointia strategisen ohjelman tuotantoa. Ja meillä on tänään aiheena muutokset, muutosten aallokossa ja sen alaotsikkona järki ja tunteet. Aiheeseen johdattelee meidät psykologi Niina Lyytinen. Tullaan tänään yhdessä kuulemaan siitä, millainen ihminen voi olla muutoksen keskellä. Käydään yhdessä läpi muutosprosessin vaiheita ja puhutaan myös muutoksiin liittyvistä tunteista ja reaktioista. Sulla on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja kommentteja lähetykseen liittyvän chatin kautta. Ja tuolla lähetyksen loppupuolella otan niitä meille tähän yhteiseen keskusteluun. Niina, ole hyvä. Kiitos. Kiitos ja mukavaa olla täällä puhumassa teille muutosten aallokossa järki ja tunteet teemasta. Ja tämä ehkä niin kuin kuvastaa jo tämä otsikko sitä, että muutokset on varsin erilaisia. Niihin liittyy monenlaisia tunteita ja välillä ne voi olla vähän myrskyisiä ja välillä vähän lievempiäkin aallokkoja. Ja hiljattain olin kuuntelemassa yhdessä kriisiseminaarissa esitystä, missä näytettiin kuvaa kriiseistä niin, että kun vesipisara tippuu ja se aiheuttaa semmoisen pienen aallokon ja nyt kun tätä myllerrystä on työelämässä ja elämässä ollut viime vuosina aika paljon, niin ne ei ole välttämättä enää ihan sellaisia pieniä aallokkoja, vaan voi tuntua nimenomaan, että mennään aika suurissa aallokoissa ja välillä niin kuin voi olla, että sitä tyyntä ei ehkä siellä niin olekaan. Ja varmaan kaikille muutos on tuttua, että jos työelämässä on ollut kuukauden tai vuoden, niin on varmasti jo kohdannut erilaisia muutoksia. Että muutokset on tätä päivää, että se kuuluu työelämään, että me ei oikeastaan voida valmistautua siihen, että niitä ei tulisi. Muutoksia on tulossa myös tulevaisuudessa ja meillä on toki sellaisia muutoksia, mihin me voidaan vaikuttaa, mitä me ollaan itse suunnittelemassa, toteuttamassa, mutta sitten on sen tyyppisiä asioita, niin kuin jos ajatellaan vaikka pandemiaa, mikä on tullut sillä tavalla, että me ei sitä suunniteltu ja se on pakottanut meidät tietyn tyyppisiin muutoksiin. Mutta muutosten keskellä, kun me ollaan työelämässä, niin on muutakin kuin se muutos. Siellä on ihminen. Ja silloin kun me puhutaan muutoksen johtamisesta, muutokseen liittyvistä tunteista, niin me ollaan sen ihmisen äärellä. Ja oikeastaan niin monta ihmistä, kun siellä työyhteisössä on, niin voisi ajatella, että niin monenlaisia reaktioita sinne myös kuuluu. Että ihmiset reagoi muutoksiin myös eri tavalla, eri lailla. Siihen vaikuttaa se meidän oma elämänhistoria, sen hetkinen elämäntilanne ja persoona. Mutta silloin kun me ollaan siellä muutoksen äärellä, niin oikeastaan tärkeää on muistaa se, että kun siellä on ihminen, niin muutoksen äärellä ihminen kantaa työelämässä yleisesti ottaen huolta siitä, että mitä sille omalle työtehtävälle, perustehtävälle tapahtuu, miten se muuttuu, miten se vaikuttaa itseen. Ja toki myös isommissa muutoksissa erityisesti, niin me kannetaan useasti huolta myös siitä tulevaisuudesta. Muutokseen liittyy yleensä jollakin tavalla epävarmuus, koska sehän mikä meille tuo turvaa on se tietyn tyyppinen pysyvyys, hallinnan tunne. Ja silloin kun jotakin muuttuu, niin siihen liittyy myös tietyn tyyppistä epävarmuutta ja turvattomuutta. Mutta tärkeää on, että me voidaan olla kuitenkin siellä jokaisen perustehtävän, työtehtävän äärellä ja miettiä, että miten tämä vaikuttaa siihen mun työhön. Ja se on oikeastaan se, mihin siinä tunnemylläkässäkin, niin me palataan siihen, että miten tämä vaikuttaa mun perustehtävään, mun työhön, miten tämä vaikuttaa meidän tiimiin, meidän tiimin perustehtävään, meidän tavoitteisiin, miten tämä vaikuttaa organisaatiossa. Muutoksen keskellä meillä herää toki myös erilaisia kysymyksiä. Nekin voi olla ihmisestä riippuen niin hyvin erilaisia, mutta on sen tyyppisiä asioita, mitkä muutoksen äärellä toistuu. Mihin me ollaan menossa? Eli mikä muuttuu? Mikä on jo muuttunut?
kun sehän on myös silloin, kun tulee muutoksia, niin me vähän katsotaan myös, että mitä aikaisemmin on ollut niitä muutoksia. Et jos me ajatellaan, että organisaatioon tulee uusi johtaja tai esihenkilö, niin usein valmistaudutaan jo siihen, että jotakin todennäköisesti muuttuu. Ja usein ruvetaan miettimään jo siitä, että eli taas todennäköisesti se pyörä keksitään uudelleen, mennään vähän taaksepäin niitä asioita, mitä on jo joskus tehty. Tämän tyyppisiä usein lähtee liikkeelle ajatuksia, että tämän tyyppistä voi olla. Mutta se, että mikä on jo muuttunut, mikä on viime aikoina muuttunut, mikä vielä tulee muuttumaan. Mitä minulta odotetaan jatkossa? Ja taas jos me palataan siihen, että siinä on ihminen siinä muutoksen keskellä, niin ihmistä kiinnostaa se, että miten tämä muutos vaikuttaa minuun. Mitä minulta odotetaan jatkossa? Ja kun puhuin siitä epävarmuudesta, niin kun muutos usein aiheuttaa nimenomaan sitä epävarmuutta, tietyn tyyppistä turvattomuutta, niin se millä me luodaan sitä turvaa ja vahvistetaan sitä hallinnan tunnetta, on nimenomaan sillä keskustella, että me voidaan pysähtyä sen ihmisen äärelle siihen, että mikä hänen tehtävässä, mikä hänen työssä muuttuu ja mitä häneltä odotetaan jatkossa. Me ei voida johtaa itseämme, jos ei me tiedetä, mitä meiltä odotetaan. Ja työssä on tärkeää se, että mä tiedän ne mun työn tavoitteet, sen mun perustehtävän, ne odotukset sille mun työlle. Toki muutoksen keskellä niin usein on niin, että siinä on myös hetkellisesti sitä epävarmuutta, mitä meidän tulee myös sietää. Mutta se ei tarkoita, etteikö siitä saisi puhua, eikö sen epävarmuuden kanssa saisi olla. Eli se on tärkeää, että me kohdataan, me puhutaan, me ollaan läsnä niissä asioissa, mitä ihmisissä herää. Ja muutos edellyttääkin työskentelyä 2 tasolla. Ja niin kuin tuossa otsikossa alaotsikkona oli järki ja tunteet. Eli muutoksessa on mukana sekä järki, siellä on usein suunnitelmallisuutta silloin erityisesti, kun jalkautetaan jotain muutoksia, silloin kun ollaan tekemässä jotakin organisaatiomuutosta, niin siellä on joku tavoite sen muutoksen takana. Eihän me vaan huvikseen asioita muuteta. Mutta silloin kun mietitään, että siellä on se järki, että vaikka johtoryhmä on suunnitellut jonkunlaista muutosta, mitä lähdetään jalkauttaa, niin on tärkeää muistaa, että ne ihmiset, jotka on tehnyt sitä muutosta, suunnitellut sitä muutosta, niin he on käynyt jo sitä omaa tunnepuolenkin keskustelua ennen kuin sitä lähdetään jalkauttaa. Eli johto- ja esihenkilöt on usein pikkusen edellä siinä muutoksessa. Ja voi olla, että siinä muutoksessa HR:kin saattaa olla tai muut tahot niin kuin sillä tavalla, että heillä on jo jotakin tietoa ennen kuin sitä jalkautetaan muille. Mutta aina kun on tietoa, mitä lähdetään jalkauttaa, siellä on sitä suunnitelmallisuutta, niin täytyy muistaa, että ollaan eri kohdassa sitä muutosta. Koska monesti niin kuin kuulee esimerkiksi esihenkilön tai johdon yllättyvän siitä, kun ihmiset reagoi. Se on luonnollista, että ihmiset reagoi muutosten keskellä. Se on hyvin luonnollista, ja vaikka niitä muutoksia olisi ollut joka vuosi tai joka kvartaali, siltikin on luonnollista, että ihminen reagoi. Ja mä ajattelen, että se on myös hyvä asia, että me reagoidaan muutoksen keskellä. Jos ei me reagoitaisi, niin voi olla, että me jalkautettaisiin myös muutoksia, missä ei ole mitään järkeä. Että sen takia myös se keskustelu on tosi tärkeää, että me käydään yhdessä sitä keskustelua. Mutta siellä on se järjen taso, siellä on sitä rationaalista ongelmanratkaisua, päätöksentekoa, mutta sitten siellä on ne tunteet. Eli se, miten me koetaan se muutos. Ja sille on tärkeää mahdollistaa aikaa niille tunteiden käsittelylle, läpikäymiselle, ihmisten kohtaamiselle. Ja niin kuin sanoin, on luonnollista, että me reagoidaan muutoksiin. Ja toki riippuen, kuinka isosta muutoksesta on kysymys, kuinka yllätyksellinen se muutos on, niin silloin toki myös vaikutusta siihen, miten me reagoidaan ja minkälaisia tunteita se meissä herättää. Mutta myös sellaiset pienemmätkin asiat, mitkä voi tuntua jostain toisesta, että eihän tässä oikeastaan mikään muutukaan tai tähän menee vaan parempaan suuntaan, niin jollekin toiselle se voi olla hyvin erilainen
kokemus. Eli tämä on tärkeää muistaa, että siellä on se rationaalinen päätöksenteko. Muutoksia yleensä ei tehdä huvikseen, siellä on joku suunnitelma taustalla, miksi muutoksia lähdetään jalkauttaa. Siellä on päätöksiä, mitä tehdään, mutta siellä on myös se tunnetaso, ne kokemukset, reaktiot. Jos mietitään hetki näitä muutosprosessin vaiheita, ja erityisesti silloin, jos me ollaan esimerkiksi organisaatiomuutoksessa, tämmöisissä muutosneuvotteluissa, että on tulossa mahdollisia niin kuin irtisanomisia tai ihan työnkuvan isoja muutoksia, niin silloin erityisesti nämä muutosprosessin vaiheet on usein hyvin tyypillisesti tämmöisiä, mitä käydään nyt läpi. Eli on se nykyhetki. Ja silloin, kun sitä muutosta lähdetään jalkauttamaan, eli sitä tuodaan ihmisten tietoon, että mikä on muuttumassa, niin aluksi usein se herättää vastarintaa, se voi herättää kieltämistä. Vastarinta tulee usein siitä, että me halutaan pitää kiinni siitä tutusta ja turvallisesta. Ja me halutaan, että nyt mikään ei muuttuisi, että olisi nämä samat asiat. Eli pidetään kiinni niistä asioista. Toki myös se, että kun tässä tulee sitä vastarintaa ja kieltämistä, niin siinä voi syntyä myös erinomaista keskustelua, että onko tässä muutoksessa mitään järkeä, mikä muuttuu, mistä syystä se muuttuu. Eli siellä on monesti myös erinomaista keskustelua, jos siihen uskalletaan pysähtyä ja sille annetaan aika. Mutta siinä tunnetasolla niin usein ollaan siinä, että ei haluta, että mikään muuttuu. Halutaan pitää kiinni siitä, mikä on jo olemassa. Ja sitten kun tämä vaihe on menty, että näistä asioista on keskusteltu, on ehkä vähän kamppailtu, ehkä käyty koviakin keskusteluja, ei toki aina, mutta haettu sitä tietoa ja haettu myös niitä faktoja siihen päätöksenteon, miksi nämä muutokset tapahtuu. Niin sitten kun niitä muutoksia lähdetään jalkauttaa, että tämä todella tapahtuu. Eli nyt sitä vastarintaa on ollut sitä kieltämistä. Nyt lähdetään siihen, että tämä muutos oikeasti tapahtuu. Että ei ole enää pakittamista, että tämä tulee tapahtua. On ne sitten tilanteita, että missä joudutaan luopumaan ihmisistä, tai työnkuva muuttuu, tai työpaikka muuttuu, paikka, missä tehdään työtä. Tai esimerkiksi tänä päivänä monilla on ollut se, että kun on ollut enemmän vaikka etätyötä, niin voi olla, että ei ole enää sitä omaa työpistettä, niin sekin voi olla aika iso muutos, että ei tiedä, että missä mä istun aina aamulla, kun mä tuun työpaikalle. Mulla ei ole sitä mun omaa pistettä, mulla ei ole sitä omaa paikkaa, missä olla. Niin sitten alkaa se luopuminen, ja siihen liittyy usein semmoista myös tunteiden mylläkkää. Ja oikeastaan siinä kohtaa voi sanoa, että me ollaan myös siellä muutosten aallokossa, kun me luovutaan jostakin ja aletaan pikkuhiljaa sopeutumaan johonkin uuteen. Ja erityisesti isoissa muutoksissa, niin nämä muutosmylläkät ja muutokseen liittyvät tunteet voi olla hyvinkin voimakkaita. Siihen voi liittyä kovaakin luopumista, ja se voi tuntua välillä, että vaikka jostain työpisteestä, omasta työhuoneesta luopuminen voi toiselle olla ihan pieni asia, niin toiselle se voi olla hyvinkin iso asia. Mutta sitten erityisesti, kun siihen liittyy esimerkiksi työsuhteiden päättymisiä, niin silloinhan me luovutaan myös ihmisistä, tiimin dynamiikka muuttuu, niin siinä on hyvin monenlaista tunnelatausta mukana. Ja monesti tämän tyyppisissä tilanteissa, muutosprosesseissa, missä on esimerkiksi irtisanomisia, niin ajatellaan helposti, että ne ihmiset, jotka jää, että hehän on turvassa ja heidänhän pitäisi olla tyytyväisiä. Ja he unohtuu siinä keskustelussa. Saatetaan suunnata sitä huomioon ja energiaa niihin ihmisiin, jotka tulee irtisanotuksi tai joilla on suurempia työnkuvan muutoksia. Ja ne ihmiset, joilla säilyy vaikka se sama tehtävä, niin täytyy muistaa, että heilläkin liittyy siihen erilaisia tunteita. Aina kun tiimistä lähtee joku, se muuttaa sitä dynamiikkaa, mutta myös monesti irtisanomistilanteissa ne ihmiset, jotka jää, heillä voi olla aika voimakas esimerkiksi syyllisyyden tunne siitä, että he sai pitää työpaikkansa ja toinen menetti työpaikkansa. Eli on tärkeää myös, että me muistetaan pysähtyä kaikkien ihmisten äärelle, että ihminen muutoksen keskellä, niin siellä on jokainen työyhteisön jäsen, johon jollakin tavalla se muutos vaikuttaa.
No, sitten tulee sitä hyväksymistä, sopeutumista siihen uuteen ja sitten toki pikkuhiljaa lähdetään rakentamaan sitä työtä, tiimiä, työn tekemisen tapoja ja yhteistyötä. Mutta aika useasti se menee vähän tämmöisenä, niin kun, että mennään pikkusen sieltä ylhäältä vähän sinne alemmas monen tyyppisiin tunteisiin ennen kuin päästään sopeutumaan siihen uuteen tilanteeseen. Ja usein, jos me unohdetaan se kohta, että me ei anneta ihmisille lupaa puhua siitä muutoksesta ja muutokseen liittyvistä reaktioista ja tunteista, että jos me yritetään tässä kohtaa mennä pelkästään järki edellä, niin me mennään useasti pieleen, koska me joudutaan todennäköisesti jossain kohtaa pakittaa, tai se muutos kestää, tai muutokseen sopeutuminen pidempi aika. Eli suosittelen, että niissä pienissäkin muutoksissa niin mahdollistatte ihmisille kohtaamisen, pysähtymisen ja puhumisen. Että näissä tilanteissa ei pakoilla, vaan ollaan läsnä. Sillä me pystytään mahdollistamaan sitä prosessia, että me sopeututaan, hyväksytään sitä muutosta ja lähdetään rakentamaan sitä yhteistyötä. Mutta jos me unohdetaan se vaihe tuolla, toi vastarinta, luopuminen ja siihen liittyvät tunnereaktiot ja yritetään ohittaa se, niin me joudutaan usein pikkusen pakittaa ainakin joidenkin ihmisten kohdalta siihen. Eli mahdollistakaa niissä muutosvaiheissa se sekä itsellenne, että annatte luvan käydä sitä muutosta ja siihen liittyviä tunteita läpi, mutta myös, että käytte sitä yhteistä keskustelua. Ja toki niille henkilöille, jotka toimii esihenkilöinä ja johtajina, niin teille on tärkeää se, että te myös mahdollistatte sitä tilaa tälle. Mutta toki työyhteisön jäsenenä, niin myös se, että siellä niin kuin kysytään toisilta, että mitä sulle kuuluu, miten tämä muutos vaikuttaa sinuun. Ja sanoinkin tuossa alussa, että muutoksia tapahtuu ja niitä tulee tapahtumaan, että työelämä muuttuu jatkuvasti, niin se ei tarkoita sitä, etteikö näihin kannattaisi pysähtyä muutokseen liittyviin tunteisiin, vaan nimenomaan se, että vaikka niitä tapahtuu jatkuvasti, niin silti se, että me saadaan niistä puhua, me saadaan niitä kokea. Ja mennään vähän vielä tähän muutoksiin liittyviin tunteisiin ja reaktioihin. Sanoinkin tuossa aikaisemmin, että ne voi olla hyvin erilaisia. Että niin monta ihmistä kuin teillä siellä yhteisössä on, tiimissä on, niin todennäköisesti jollakin tavalla niin monenlaisia tunteita ja reaktioita tulette kohtaamaan. Uteliaisuus on yksi semmoinen tunne, mikä voi olla hyvinkin monella muutoksen äärellä. Toisilla voi olla hyvin innostavakin suhtautuminen muutoksiin, eli odotetaan sitä, että mitä tapahtuu, halu kuulla lisää, mitä mä voisin mahdollisesti saada tästä muutoksesta. Että siellä voi olla hyvinkin myönteisiä tunnereaktioita, erityisesti silloin, jos me ollaan itse vaikuttamassa siihen muutokseen, tai se on jollakin tavalla toivottava. Ja kun mainitsin tämän pandemia-ajan, niin kyllähän esimerkiksi sen puolesta niin monilla aloilla, missä aikaisemmin ei pystytty tekemään etätöitä, sanottiin, että se ei tule olemaan mahdollista, niin yllättäen se olikin mahdollista, kun oli pakko. Eli joskus pakkokin voi olla se, mikä vie meidät semmoiseen muutokseen, mikä voi nostaa sitä uteliaisuutta ja myös halua. Toki siellä on voinut olla myös hyvin kipeitä tunteita ennen sen uteliaisuuden heräämistä. Pelko. Pelko on hyvin tyypillinen tunne muutosten äärellä. Ja jos mietitään ihan semmoisiakin asioita, että tulee vaikka uusia työvälineitä, uusia tietokoneohjelmia tai jotakin muuta sinne työhön, mikä voi toisesta tuntua just siltä, että siellä on uteliaisuus ja innostus. Toisessa se voi herättää hyvinkin voimakasta pelkoa. Opinko mä tätä? Opinko mä käyttämään sitä? Kuinka paljon se vie multa aikaa? Mä osasin tämän aikaisemman järjestelmän ja nyt mut taas pitää käyttää aikaa tämän uuden oppimiseen. Mistä mä otan sen ajan, kun tuntuu, että sitä aikaa ei ole? Eli myös semmoiset järjestelmät ja muut tavallaan tämän tyyppiset asiat, mitkä pidemmällä aikavälillä todennäköisesti helpottaa sitä työtä, niin voi aiheuttaa pelkoa. Ja taas on hyvä muistaa, kun tämän tyyppisiä asioita jalkautetaan, niin ne ihmiset, jotka on jo tutkinut sitä, tietää, mitä hyvää siinä voi olla, niin silloin kun se jalkautetaan toisille, niin siinä voi tulla nimenomaan heille se pelko, koska myös
uuden oppiminen vie aikaa ja energiaa. Ja tämä on myös yksi tärkeä kohta, mikä on hyvä muistaa muutosten äärellä, että sille mahdollistetaan se aika myös sille uuden oppimiselle. Huoli. Erilaiset huolet siitä, että miten tämä vaikuttaa nämä muutokset mun omaan työhön. Menetänkö mä jotain itselle tärkeää? Ja joskus se voi olla juuri se, että ne asiat, missä on hyvä, mitä on oppinut, menettää ja onkin siellä epävarmuuden keskellä. Mutta ne erilaiset huolet, miten tämä muutos vaikuttaa mun työhön, minkälaisia menetyksiä tähän liittyy. Joskus ne voi olla ihmisiä, joskus ne voi olla koneita, joskus ne voi olla jotakin muuta. Mutta se, että jotakin tuttua, jostakin turvallisesta luopumista. Innostus. Toisilla voi olla voimakkaanakin juuri se innostus olla mukana siinä suunnittelemassa ja vaikuttamassa siihen päätöksentekoon. Ja sitten on myös niitä, joissa se muutos ei herätä mitään erityisiä tunteita. Et voi olla semmoinen, että ei tämä nyt herätä musta mitään suurta. Mä keskityn työhön ja vähän katon, että mitä tapahtuu. Et toiset voi olla hyvinkin rauhallisia ja semmoisia niin kuin viilipyttöjä muutoksen äärelle ja olla, että katsotaan mitä tapahtuu. Ja toki kaikkeen tähän myös vaikuttaa se, että mitä muuta elämässä on menossa. Että jos on kauheita muuta myllerrystä ja paljon muutoksia siellä yksityiselämän puolella tai omassa terveydentilassa tai muussa, niin se voi vaikuttaa siihen, että ne muutokset herättää voimakkaampia tunteita, tai se voi vaikuttaa just siihen, että ei mitään erityistä, että mulla on niin paljon kaikkea muuta menossa, että ihan sama, mitä täällä työpaikalla just nyt tapahtuu, että katsotaan, että pääasia, että mä saan palkkani tiettyyn aikaan ja tiettynä päivänä kuukaudessa, niin se riittää. Tai voi olla se, että onhan näitä muitakin töitä, jos työ loppuu, niin sekin tietysti vaikuttaa siihen, että mikä on se oma ala ja minkälaiset on ne tulevaisuuden näkymät siellä. Mutta hyvin monenlaisia asioita voi olla siellä muutoksen äärellä. Ja nyt jos te mietitte omia kokemuksia muutoksista ja niissä heränneitä tunteita, niin se lista voi näyttää hyvinkin erilaiselta ja voi riippua hiukan siitä, että minkä tyyppisiä muutoksia siellä on ollut tai minkä tyyppisiä muutoksia on tulossa. Mutta sitten jos me mietitään, että miten sitä tunneilmastoa sitten johtaa siellä muutoksen keskellä. Ja taas me palataan siihen ensin myös ihan siihen järkeen, eli se järki, päätöksenteko siellä, eli niihin faktoihin. Ja ne faktat tuo ymmärrettävyyttä sille muutokselle. Se ei poista niitä tunteita, mutta se voi lisätä sitä ymmärrystä. Ja nimenomaan sillä niin kuin faktoilla me pyritään tuomaan sitä tietoa. Eli mitä on tapahtunut, mikä on muuttunut tai mikä tulee muuttumaan, milloin. Mikä muuttuu? Miksi tämä muutos on välttämätön? Miksi tarvii tehdä tämä muutos? Ja kun mä oon kirjoittanut tänne, että mitä mä tiedän ja mitä mä luulen tietäväni muutoksesta, niin tämä on oikeastaan yksi muutoksen keskellä tosi tärkeä kysymys, koska usein silloin, kun muutoksia alkaa tapahtua organisaatioissa, niin alkaa lähteä myös huhuja liikkeelle. Ja ne huhut on sellaisia monesti, että ne elää vähän omaa elämää, jos ei me pysähdytä niihin faktoihin. Ja siinä vaikuttaa just myös ne meidän tunteet, meidän omat huolet ja pelot, joskus myös ehkä se innostus ja uteliaisuuskin voi olla siellä vaikuttamassa. Ja sen takia on myös tärkeää tulla niihin faktoihin, että mitä mä oikeasti tiedän tästä muutoksesta, kuka kertoi, kuka sanoi, mitä se sanoi. Koska hirveän paljon on sitä, että lähtee niin kuin elämään semmoista omaa elämää. Ja sitten jos miettii sitä, että kertoo jollekin, että mä kuulin tämän, se kertoo toisille, tulee semmoinen rikkinäisen puhelimen ilmiö. Ja siellä voi olla hyvinkin monenlaista huhua liikkeellä, mikä voi sitten lisätä niitä erilaisia huolen ja pelon kokemuksia. Eli myös jokainen muutoksen keskellä on vastuussa kysyä se, että keneltä tämä tieto tuli, onko tämä faktaa vai onko tämä nyt se sun, mitä sä tästä olet kehittänyt tai mitä joku toinen on kehittänyt. Eli palataan niihin faktoihin. Ja se on muutoksessa erityisen tärkeää. Mutta se on toki tärkeää myös siinä, kun johdetaan muutosta, niin myös sieltä johdon ja esihenkilöiden tasolta, että pysähdytään niihin faktoihin. Ja muutoksen keskellä usein sanotaankin, että jo se, että me palataan siihen, että ei ole mitään uutta tiedotettavaa,
on myös yksi fakta, että ei ole mitään uutta tietoa. Ja taas mitä isommista muutoksista on kysymys, niin tiedottamisen merkitys korostuu ja se, että me palataan myös siihen, että mitkä on ne tämän hetken faktat. On se sitten viikoittainen tiedottaminen tai jos on tarvetta tiiviisäänpäänkin tiedottamiseen. Mutta myös sitä tiedottamista ihan siellä kahvikeskusteluissa ja muissa, että palataan niihin faktoihin. Ja toki myös sitten just se, että miten sen oman työyhteisön, oman organisaation tavat toimia tulee muuttumaan. Mitä se muutos tarkoittaa nykyisestä, mikä oikeasti muuttuu, mikä pysyy ennallaan. Ja tämä on myös tärkeää, että mikä pysyy ennallaan, koska se myös tuo usein sitä turvaa, että jos siellä on jotakin tuttua, jotakin semmoista, mitä mä vielä hallitsen, niin se voi lisätä sitä turvallisuuden kokemusta. Ja taas ne voi olla hyvinkin pieniä asioita, esimerkiksi se, että mulla on se parkkipaikka edelleen siellä työpaikalla, että mä tiedän, kun mä aamulla tuun, niin mihin mä voin sen auton viedä, tai sinne kulkee metro tai bussi tai joku muu. Ne voi olla välillä ihan pieniäkin asioita, mitkä tuo sen turvallisuuden tunteen, tai mun esihenkilö pysyy samana, tai ainakin nämä henkilöt tiimissä on, tai tämä järjestelmä on edelleen käytössä, tai on X ajan käytössä. Eli mikä pysyy ennallaan, mikä tuo sitä turvallisuuden kokemusta. Mutta faktat on tärkeitä. Sillä luodaan ymmärrettävyyttä, sillä tuodaan sitä järkeä siihen muutokseen. Vaikka sitä voidaan haastaa, että miksi tämä muutos tehdään, niin silti siellä on se järki ja ymmärrettävyys. Ja tälle on myös hyvä mahdollistaa sitä aikaa ja tilaa. Sitten jos mietitään, mitä tähän muutokseen liittyy, niin mikä tässä mahdollisesti on jollakin tavalla itselleen myös mielekästä. Eli että kohdataan ne uhat, pelot. Mä ajattelen, että me ei voida ohittaa niitä, jos me halutaan päästä siihen sopeutumisvaiheeseen tai siihen, että me löydetään se mielekkyys siinä muutoksessa. Niin meidän täytyy rohkeasti uskaltaa pysähtyä myös siihen, että mitä tämä muutos minussa herättää, minkälaisia pelkoja ja huolia, mitä tämä herättää muissa. Koska se on yksi sellainen, että jos me pelkästään vältellään niitä tunteita, ne usein voimistuu, kasvaa voimakkaammaksi kuin se, että me mennään sitä tunnetta, pelkoa ja huolta kohti. Mitä on ne epäilykset? Mistä me joudutaan luopumaan? Mikä mahdollisesti voi mennä huonompaan? Mikä on pahinta, mitä voi tapahtua? Et sekin voi olla sellainen, että oikeasti rohkeasti pysähtyisi, että mikä on se kaikkein pahin. Ja isossa organisaatiomuutoksessa se voi olla esimerkiksi se, että mulle pahinta on se, että mä menetän työpaikkani. Tai mulle on pahinta se, että mä menetän tämän työroolin. Tai mulle on pahinta se, että mä en taaskaan tässä muutoksessa tuu irtisanotuksi tai saa sitä pakettia. Jollekin tämäkin voi olla se pahin kohta, jos odottaa, että nyt olisi se mun aika lähteä, tai mä toivoisin, että tässä muutoksessa mä saisin sen mahdollisuuden ikään kuin paketin turvin esimerkiksi siirtyä muualle. Mutta mikä on se pahin itselle? Ja joskus toki se pahin sen takia, ettei saa lähteä, on se, että menettää niitä hyviä työkavereita, osaavia työkavereita. Mikä voi mennä huonompaan. Ja oikeastaan silloin, kun me on kohdattu näitä uhkia ja pelkoja ja huolia, jos niitä siihen muutokseen liittyy, niin vasta sen jälkeen me voidaan katsoa, että onko tässä muutoksessa jotakin semmoista, mikä voisi olla hyvää. Jotakin sellaista, mikä voisi olla mulle mielekästä. Jotakin semmoista, mitä tämä muutos voi mahdollistaa. Mikä on parasta, mitä tämä muutos voi tuoda. Ja ne ei sulje toisiaan pois, että me ollaan niiden uhkien ja pelkojen äärellä, vaan me voidaan ottaa ne siihen rinnalle ja toiseen kohtaan, niin kuin ottaa siihen rinnalle myös ne mahdollisuudet tai ainakin jotakin semmoista, mitä se voisi tuoda mielekkyyttä tai uutta. Mitä ne toiveet itsellä on tähän muutokseen liittyen. Mutta tähän, niin kuin sanoin, harvemmin päästään, jos siellä on niitä uhkia ja pelkoja, jos ei me ensin kohdata niitä ja oteta sitten rinnalle myös niitä mahdollisuuksia tai toiveita tai hyviä asioita, mitä se muutos voi tuoda. No sitten tullaan siihen, että mitä mä voin itse tehdä, mitä me
voidaan tehdä tälle. Eli se tuo sitä hallinnan tunnetta siihen muutoksen keskelle. On niitä asioita, mitkä tulee annettuna, niitä asioita, mihin me ei voida vaikuttaa. Sitten voi olla jotain sellaista, missä mahdollisuus on neuvotella, mahdollisuus, että mä voin olla jollakin tavalla vaikuttamassa. Ja sitten voi olla niitä asioita, mitkä on jollakin tavalla hallittavissa, mitkä on jollakin tavalla sen oman päätöksentekokyvyn rajoissa. Että mä saan itse päättää jostakin, mä voin olla tekemässä tässä jotakin päätöksiä. Mutta välillä me toki ollaan sellaisten muutosten keskellä, mitkä tulee täysin annettuna, että meillä ei ole välttämättä vaikutusmahdollisuutta. Ja ikävintä on ne muutostilanteet, missä meillä näennäisesti annetaan vaikuttamismahdollisuus. Meiltä kysytään asioita, mutta todellisuudessa ei halutakaan kuulla, vaan ikään kuin annetaan. Ja sitä kannattaa välttää, että jos oikeasti ihmisillä ei ole mahdollisuutta vaikuttaa asiaan, niin älkää käyttäkö heidän aikaa siihen, että te näennäisesti antaisitte siihen mahdollisuuden. Antakaa silloin enemmän se mahdollisuus keskustella siitä, mikä tulee annettuna. Ja näitäkin tilanteita, se on ihan totta, että organisaatioissa joudutaan tekemään, että kaikki ei ole semmoista, mistä voidaan keskustella, vaan ne tulee jostakin ylhäältä annettuna, tulee ulkoisista tekijöistä olevista syistä, että nämä päätökset on. Mutta silloinkin me voidaan antaa se mahdollisuus keskustella sen muutoksen herättämistä tunteista ja reaktioista, mutta ei tehdä semmoista näennäistä ikään kuin vaikuttamista, jos oikeasti sitä ei ole. No sitten toki meistä jokainen on muutoksen äärellä myös tekemisissä sen oman asenteen kanssa, omien valintojen kanssa. Onko jotain semmoista, miten mä voin vaikuttaa siihen, että miten mä käyttäydyn, miten mä toimin, mikä on se mun asenne tätä muutosta kohtaan, mitä mä voin tehdä. Ja erityisesti tämä tulee niissä kohdin, kun muutos on jo jalkautettu, ollaan menty jo jonkun aikaa eteenpäin, niin kuinka kauan mä rimpuilen ja lyön päätä seinään semmoisissa asioissa, missä mä en voi vaikuttaa, vai onko mun aika jo katsoa ja miettiä, että mitä mä teen, että mä lähden sopeutumaan tähän muutokseen. Ja usein se tulee siellä kanssa, jos me ei rohkeasti anneta itsellemme lupaa pysähtyä niihin oikeisiin tunteisiin ja reaktioihin, mitä se muutos meissä aiheuttaa, niin se voi tehdä juurikin sitä pitkittämistä. Me kipuillaan sen kanssa eikä ikään kuin mennä eteenpäin. Et se voi olla niinku just se, että me ei tavallaan anneta itsellemme lupaa oikeasti, vaikka surra sitä, jos me joudutaan luopumaan jostakin tai kohdata sitä pelkoa, että me joudun oppimaan jotakin uutta ja mua pelottaa, että oikeasti opinko mä, osaanko mä, tai se pelko, että menetänkö mä seuraavissa muutosneuvotteluissa vaikka työpaikkani. Että ne tulevaisuuden pelotkin on semmoisia, mitä voi siinä muutoksen kohdassa niin pysähtyä itsensä kanssa kohtaamaan. Ja toki se, että ei jää niiden omien tunteiden ja reaktioiden kanssa yksin. Eli jaetaan sitä kokemusta. On se työkaveri, on se esihenkilö, tiimi. Joskus se voi olla perheenjäsen, kenen kanssa käy niitä omia kamppailuja, että käy sitä tunnetasoa läpi, omia reaktioita. Ja silloin kun me johdetaan ihmisiä ja tunteita muutoksen keskellä, niin meidän on tärkeää muistaa se, että ihmiset on erilaisia ja ihmiset etenee eri tahdissa. Ja vaikka kun näytin sitä muutoskäyrää, niin sehän ei tarkoita sitä, että kaikki menee tasaiseen tahtiin siinä käyrässä. Jotkut on siinä kipuilussa, luopumisessa kauemmin, jotkut tulee siihen vähän myöhemmin, jotkut on jo suuntaamassa sinne tulevaan ja rakentamassa sitä uteliaana tai että on käynyt sen kipuilun läpi, kun toiset vielä on siellä luopumisvaiheessa. Eli me ollaan hiukan eri tahtisia tässä ja se kannattaa muistaa aina, kun yritetään johtaa niitä tunteita ja reaktioita sen muutoksen äärellä. Ja se, mikä vaikuttaa siihen, että meillä on eri tahti, on ihan se, että toisilla ihmisillä on semmoinen vahvempi ehkä niin kuin kehittymisorientaatio, semmoinen halu oppia, halu kehittyä, rohkeus kokeilla uusia asioita. Jo ihan sieltä meidän niin kuin persoonastakin niin
on eroavaisuuksia siitä, että kuinka nopeasti, millä tavalla me ollaan niin kuin siellä uuden äärellä. Ja toiset on enemmän siellä jarruttajia, jotka vähän hitaammin menee siihen. Ja monesti puhutaan semmoisesta niin kuin muutosvastarinnastakin ja mitä toki sinne kuuluu siihen muutokseen, mutta voidaan puhua, että tiedetään jo, että toi ihminen on aina se, joka tulee jarruttaa, että ton kanssa tulee olemaan haastavaa. Ja silloin kun me tiedetään, niin annetaan sille ihmiselle aikaa. Se on ihan totta. Me tarvitaan sekä niitä jarruja että niitä, jotka painaa sitä kaasua ja kaikkea, mitä siellä välillä on. Että se ihmisten erilaisuus on usein myös vahvuus muutosten äärellä. Silloin kun me ymmärretään se, että ihmiset on erilaisia, me ei yritetäkään tavallaan saada heitä toimimaan samassa vauhdissa samanaikaisesti. Ja just niin kuin sanoin, että toisilla on myös se vahvempi tavallaan säilyttämisen tarve ja ehkä tarve semmoiseen hallintaan ja tarve semmoiseen tiedonsaantiin. Eli silloin myös, kun me tunnetaan erilaiset ihmiset tai tunnetaan itsemme, niin meidän on helpompi myös suhtautua siihen, että miten ne muutokset tulee vaikuttamaan meihin tai niihin toisiin ihmisiin. Ja esihenkilönä ja johtajana mä ajattelen se, että sä tunnet itsesi ja tunnet sen, minkälainen sinä olet, mutta myös sit se, että tunnet ne tiimin jäsenet. Ja toki tiimin jäsenenä myös, että tunnet itsesi ja muut, niin silloin meidän on helpompi hyväksyä myös sitä erilaisuutta tiimissä, kun me myös tiedostetaan ne omat luontaiset tavat toimia esimerkiksi muutoksen äärellä. Ja niin kuin meillä on myös eri tapa, miten me suhtaudutaan silloin, kun muutokset jalkautetaan, mutta myös se, että kuinka voimakkaasti me reagoidaan, kuinka me puhutaan tai puhutaanko me tunteista. Että siinäkin me erotaan. Että toisilla voi olla enemmän tarve olla itsensä kanssa, niiden asioiden kanssa, ei välttämättä jaa niitä muiden kanssa. Toisilla voi olla vahva semmoinen tarve puhua ja jakaa sitä kokemusta. Ja sekin on niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että mahdollistetaan se aika ja tila sille keskustelulle, niin se on tärkeä. Mutta sitten myös, jos huomataan sitä, että on vaan sitä negatiivista, on vaan tavallaan sitä ikävää ja että tavallaan ei nähdä niin kuin mitään siellä, niin sitäkin voi miettiä, että annetaan sille tila, mutta sitten kysytään, että onko tässä jotakin, mikä voisi olla sulle hyväksi, onko tässä jotakin, mitä sä näet myönteisenä. Eli sen tilan jälkeen, kun on mahdollistettu siitä negatiivisesta puhuminen, niin voidaan myös kysyä vähän, että no, voisiko tässä olla jotakin semmoista, ei välttämättä aina edes hyvää, mutta joku, mikä voisi toimia. Mutta myös tärkeä kysymys on muutoksen äärellä se, että mikä sua pelottaa tai mikä sua tässä uhkaa tässä muutoksessa. Mutta se, että me ollaan erilaisia siinä voimakkuudessa, millä me ilmaistaan niitä tunteita, miten me puhutaan niissä tunteissa, miten nopeasti me ollaan menossa siihen muutokseen ja miten me jarrutetaan sitä muutosta. Ja toki myös se, että miten me työskennellään siinä muutoksen äärellä. Ja taas kun puhutaan isommista muutoksista, organisaatiomuutoksista esimerkiksi, tai jos on tulossa vähennystarpeita, niin silloinhan usein myös sitä energiaa kuluu siihen kaikkeen muuhun, mikä on poissa sieltä työstä. Ja senkin takia on tärkeää, että se mahdollistetaan se keskustelu, mutta myös, että sitä fokusta suunnataan sinne työhön. Että kuitenkin se, miksi me töissä käydään, niin siellä on se meidän oma perustehtävä, työn tavoitteet, organisaation tavoitteet, mitä varten me siellä ollaan. Myös se fokus palautetaan siihen työhön. Ja se työ on usein, millä me palautetaan myös sitä fokusta siihen, mikä voi jollakin tavalla olla hallittavissa, mikä jollakin tavalla ehkä tuo sitä turvaa. Ja toki me ollaan erilaisia siinä, miten me huomioidaan myös muut siinä muutoksen äärellä. Ja se, mikä vaikuttaa siihen, miten me suhtaudutaan niihin muutoksiin, niin on toki ne meidän aikaisemmat kokemukset muutoksista. Onko meille mahdollistettu sitä tilaa puhua niistä tunteista ja reaktioista? Onko meillä olla mahdollisuus vaikuttaa niihin muutoksiin? Miten niitä muutoksia on johdettu? Mitä mulle on tapahtunut niissä aikaisemmissa muutoksissa? Jos on esimerkiksi monta työpaikan menettämistä tai tehtävänkuvan muutoksia, isoja asioita, niin kyllä se luonnollisesti herättää enemmän pelkoa usein semmoisessa ihmisessä kuin semmoinen, joka ei ole koskaan vaikka menettänyt työpaikkaa, tai toki riippuen myös siitä,
että mikä on se oma koulutus ja tehtävät, minkälaiset on ne työn mahdollisuudet. Ja myös toki se ihan oma elämäntilanne, taloudellinen tilanne, perhetilanne, tämän tyyppiset vaikuttaa. Kuinka toistuvia ne muutokset on ollut. Toki ne omat asenteet, se oma persoonallisuus, oma osaaminen vaikuttaa. Ja toki aika useasti, mitä kuulee muutoksen äärellä, on myös ikä. Että vaikka paljon puhutaan siitä, että ei olisi ikäsyrjintää, mutta kyllä moni ihminen, joka alkaa olla tietyn iän ylittänyt, enemmän ehkä tulee vielä naisissa sitä keskustelua, että se pelko siitä, että vaikka yli 50-vuotiaana on vaikeampi työllistyä. Tämän tyyppisiä pelkoja ja huolia ihmisillä on. Ja toki myös se vaikuttaa siihen suhtautumiseen muutokseen, että onko luottamusta siihen organisaation johtoon. Onko luottamusta omaan työyhteisöön? Onko luottamusta omaan kykyyn onnistua niissä muutoksissa? Et minkälainen psykologinen turvallisuus siellä organisaatiossa on, niin sekin vaikuttaa siihen, miten me suhtaudutaan muutostilanteisiin. Ja sanoinkin, että se persoonallisuus, ja se näkyy usein just muun muassa tänä tahtina, että kuka on jarru ja kuka on kaasu ja kuka on siellä välillä, niin nämä on toki myös siellä vaikuttamassa. Ja se muu, sen hetkinen elämäntilanne, mikä on sanoinkin se taloudellinen tilanne, ja sitten voi olla toki perhetilanne, oma terveydentila, kaikki tämän tyyppiset asiat vaikuttaa myös siihen, että mitä enemmän siellä omassa elämässä, muussa elämässä on esimerkiksi epävarmuustekijöitä, kriisejä, niin kyllähän se vaikuttaa luonnollisesti siihen, että miten se työ ja työssä olevat muutokset vaikuttaa. Jos siellä omassa elämäntilanteessa on semmoinen tasapainoinen, suhteellisen turvallinen tilanne, niin kyllä me paljon rennommin voidaan olla siellä työpaikan muutoksissa kuin jos siellä omassa elämässä on paljon myllerrystä käynnissä. Niin nämä on kaikki siellä vaikuttavia tekijöitä. No miten sitten tukea sitä omaa tai toisten sopeutumista siihen muutokseen? Puhuinkin siitä faktoista, mikä on tärkeää. Pysähdytään siihen, että mitkä on ne faktat siihen muutokseen liittyen, katkaistaan niiltä huhuilta ikään kuin siivet, että palataan siihen, että mikä on faktatietoa, mitä me oikeasti tiedetään. Eli aktiivinen ja mahdollisimman läpinäkyvä tiedottaminen. Toki paljon on myös semmoista aina sieltä johdon tasolta, mitä välttämättä ei voida tiedottaa, mutta se, että se on läpinäkyvää ja toki myös se, että se on säännöllistä, aktiivista se tiedottaminen. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, mikä onkin jo monille selvää, että se, ettei ole mitään uutta tiedotettavaa, niin se on usein myös tärkeä tieto. Se, että me mahdollistetaan aikaa keskustelulle, tila sille keskustelulle, tila ihmisten kohtaamiselle ja kuuntelemiselle. Semmoinen kiireetön aika, että meillä oikeasti on aika. Ja mä ajattelen, että kun me rohkeasti uskallettaisiin antaa tälle tila, niin me usein mahdollistetaan myös, että me pystytään palaamaan ja keskittymään siihen työhön. Mutta jos ei sille mahdollisteta sille keskustelulle tilaa, niin usein se on kuitenkin pois sieltä työstä, koska ihmiset kipuilee muutosten äärellä, niiden erilaisten huolien, pelkojen kanssa. Eli parempi on myös se, että me mahdollistetaan se tila ja sitä käytäisiin siellä työpaikalla sitä keskustelua. Se, että on lupa puhua niistä eri tunteista, on lupa puhua siitä epävarmuudesta, on lupa puhua siitä pelosta ja huolista. Ja aina ne ei välttämättä tule ne tunteet juurikaan näillä sanoilla. Ja sen takia, niin kuin sanoin tuossa, että välillä olisi hyvä myös kysyä, että onko joku, mikä sua tässä muutoksessa huolettaa? Onko joku, mikä sua tässä muutoksessa pelottaa? Koska se, että ne monenlaiset erilaiset huolet, mitä siellä voi olla, niin ei me välttämättä sanoteta tai aina edes itse tiedosteta, että joo, mua pelottaa, että mä menetän työpaikkani. Ja joskus nämä pelot voi olla semmoisia, että vaikka organisaation johto ei ole vähentämässä ihmisiä, että se pelko on turha, niin silloin esimerkiksi, jos ihminen sanottaa tämän, niin voidaan sanoa, että ei, me ei suunnitella vähennyksiä. Jokainen tulee säilyttämään työpaikan silloin, kun se voidaan antaa se lupaus. Niin se voi jo vähentää sen, että
no hyvä, nyt mä voin keskittyä tähän mun työhön. Että se on mitä mä oon eniten pelännyt, että mulla on hirveät asuntolainat ja korotkin on noussut, että mä oon pelännyt, että nyt mä menetän vielä työpaikkanakin. Se voi olla aika iso tieto silloin, jos tiedetään, että ei ole. Tai että mä pelkään, että mä en tule oppimaan tätä uuden järjestelmän käyttöön. No me järjestetään siihen koulutusta, sulla on aikaa monta kuukautta sitä oppia, tai mikä onkin sitten se. Mutta että me uskalletaan myös kysyä, että mitä ne pelot ja huolet on, että mahdollistetaan ihmisille se myös puhuminen niistä. Mutta myös se, että me mahdollistetaan tilaa sille keskustelulle, että kun siellä voi olla se innostunut utelias, joka on hyvin eri tilassa, niin sekin, että siitäkin saadaan puhua niistä hyvistä asioista, mitä siihen muutokseen mahdollisesti liittyy. Että se ei ole pelkästään aina se negatiivinen tai pelko tai huoli, että siellä voi olla myös se innostus ja uteliaisuus ja vitsi, että voiko tämä mahdollistaa mulle vaikka uuden työtehtävän tai uuden oppimista tai jotakin, että siitäkin on lupa puhua. Mutta se, että me mahdollistetaan se kuulluksi ja kuulluksi tulemisen kokemus. Ja se oikeastaan, mitä mä haluankin tähän loppuun sanoa, että ole rohkeasti läsnä, kuuntele ja kuule, mitä ihmiset kertovat. Kuule ja kuuntele, mitä sinussa itsessäsi tapahtuu. Miten muutokset vaikuttaa sinuun, miten aikaisemmat muutokset on vaikuttanut sinuun, mitä sä oot oppinut niistä, mitkä niissä on ollut sulle haastavaa. Eli rohkene myös kuunnella itseäsi ja pysähdy niiden sun omien kokemusten äärelle. Se mahdollistaa sen, että sä voit antaa rohkeasti tilaa myös muiden kokemuksille. Ei ole yhtä oikeaa tai väärää tunnetta, reaktiota tai kokemusta muutoksen äärellä, mutta jossakin kohtaa on tärkeää kirkastaa se yhteinen tavoite, mihin ollaan menossa ja miten me sinne yhdessä päästään. Ja tähän loppuun meillä olisi vielä yhteinen keskustelun hetki, ja aluksi en sanonutkaan, mutta jos siellä on kysymyksiä, niin vastailemme varmaan joihinkin myös niihin. Kyllä, juuri näin Niina. Kiitos. Tiedätkö, mulle kävi niin, kun mä kuuntelin sua, niin mä kävin tässä pikakelauksella omassa mielessäni läpi joitakin muutoksia oman työuran varrella. Hyvä. Ja tunnistan kyllä, että niihin liittyy myös tunteita. Tosi tärkeä kohta. Kyllä niihin yleensä on aika monenlaisiakin. Joo. Hei, mä nappaan kiinni ihan siinä alussa, kun lähdit siitä kahdesta tasosta, järjen tasosta ja tunteiden tasosta. Olet tosi paljon tuonut konkreettisia kysymyksiä tässä puheenvuoron aikana, mitä voi käyttää sekä omalla kohdalla että yhdessä, kun tutkitaan muutosta. Tuleeko sulle mieleen joku semmoinen helppo työskentelytapa, joka voisi auttaa työyhteisöä siinä, kun tarkastellaan asiaa nimenomaan järjen näkökulmasta ja tunteiden näkökulmasta, ja ehkä hyödyntää just näitä kysymyksiä, joita olet ottanut tässä matkan varrella esille? Joo, mä ihan käytännössä niin lähtisin usein siitä ihan, että mennään ne faktat. Eli mitä meille tapahtuu, että mikä on muuttumassa. Että lähdettäisiin niinku siitä liikkeelle ja sitten annetaan se tila myös siihen, että miten tämä mahdollisesti vaikuttaa minuun ja meihin yhdessä. Et se on musta yksi sellainen niin kuin ihan kysymys, että mikä muuttuu, mitä me tiedetään tässä kohtaa, että muuttuu. Joo. Puhuit jossain vaiheessa myös siitä, että osalla meistä on vahva tarve jakaa kokemuksia ja jakaa tunteita. On silloin tällöin törmännyt myös työyhteisiin, jos voisi käyttää ehkä tämmöistä termiä, että tunnetartunta. Ja sitten esihenkilö tai työsuojeluvaltuutettu saattaa soittaa mulle ja kysyä, että hei Seija, miten tarvittaessa voisi asettaa rajoja tavallaan sille tunnetartunnalle, joka muutoksen yhteydessä, erityisesti jos on isommasta, merkittävämmästä, henkilökohtaisemmasta muutoksesta kysymys, ja kun voimakkaita tunteita herää. Tämä on tosi hyvä ja tärkeä teema, minkä nostit esille, että en puhunutkaan ollenkaan tuossa siitä, että tunteet myös tarttuu. Ja se oikeastaan on yksi tärkeä kohta, on ihan siinä, kun me puhutaan tunnetartunnasta, niin on tunnistaa se, että
varsinkin kun puhutaan niin kuin ryhmässä, tiimissä tai esihenkilö, työntekijä tai joku muusta roolista jonkun kanssa, niin se, että mitkä on siitä toisesta siirtyvää tunnetta ja mikä on sitä mun omaa tunnetta, kun mäkin olen paljon puhunut, että antaa se tila puhua niistä peloista ja huolista, niin voi olla myös, että joskus semmoinen pelko ja huoli, mitä itse ei ole ajatellut, alkaakin huomaamaan, että mua alkaa pelottaa. Ja yksi siinä on just, että palataan myös ihan niihin faktoihin, että mikä on ne faktat, mutta myös se, että tämä on nyt Pekan tai Matin tai Maijan huoli, että tämä ei ole mun huoli. Että mulla on ihan turvallinen ja hyvä olla. Että tiedostetaan myös se niin kuin toisesta tuleva tunne ja se tunnetartunta. Ja sitten toki niin kuin yksi, millä niin kuin sitä myös tietyllä tavalla asetetaan sitä rajaa, on se, että mahdollistetaan se tila, mutta että palataan myös ihan siihen, että mitä me tässä kohtaa tiedetään. Ettei tavallaan ala semmoinen uhka tai pelko, mikä ei ole todellinen, niin leviämään siellä yhteisössä. Mutta se on aina hyvä myös itse tiedostaa, että nyt tuosta toisesta ihmisestä siirtyi muhun tätä tunnetta. Tämä ei ole nyt se mun tunne. Eli ikään kuin palautetaan, mä ajattelin, semmoinen oma turvallisuuden kokemus. Ja välillä voi ehkä rakentaa vähän semmoista, mä käytän tämmöisiä niin kuin suojahaarniskaa tai jotakin, mikä suojaa mua siltä muiden tunteilta. Että jos tietää, että on menossa kohtaamaan ihmisiä, joilla on paljon tunnelatausta, niin voi olla se, että mä jo niin kuin tietoisesti, kun mä keskustelen siitä, niin mä tiedän, että sieltä tulee. Ja ne vähän niin kuin iskostuu siihen mun haarniskaan, mutta ne ei tule sieltä läpi. Näinhän se on, että meillä ihmisillä on itse asiassa hyvin erilaisia valmiuksia tunnistaa tunteita ja itse asiassa myös niin kuin eritellä tunteita. Että jos me ajatellaan vaikka pelkoa, niin siihen voi liittyä tosi monta asiaa, itse asiassa niin kuin erilaista tunteiden kirjoa. Tuleeko sulle mieleen jotain kirjaa tai artikkelia tai podcastia tai videota, jota voisi käyttää tukena, jos itse huomaa, että mun on ehkä vähän vaikeaa tunnistaa näitä itsessäni viriäviä tunteita ja erityisesti ehkä eritellä niitä? Joo. Mullahan on tämmöinen kuin Psykopodia-podcasti, ja siellä meillä on tunnetartunnasta on jakso, ihan niin kuin Anna Peltola, psykologi, on siinä vieraana, ja sitten on erilaisia tunnejaksoja, tunteet työelämässä. Ja Anna Peltolalta on tulossa itse asiassa keväällä kirja tunnetartunnasta, niin on ihan tuoretta tietoa myös tulossa ihan tähän. Ja sitten toi Lauri Nummenmaa, psykologian tohtori, kun hän nyt on, niin hänellä on myös hyviä tunnetietoisuuteen liittyviä kirjoja. Hän on tehnyt myös tämmöistä tutkimusta nimenomaan, mikä näyttää niin kuin sitä, että miten tunteet niin kuin kehossa myös tuntuu. Ja se on monille myös semmoinen, ne on tunnekarttoja hän käyttää, niin se on myös monesti havainnollistavaa, että miten kokonaisvaltaisia ne tunnekokemukset voi olla. Ja tuosta tunnekartasta mulle tulee mieleen myös sitten sanapilvi, jota voisi ehkä käyttää myös työyhteisössä. Kyllä. Että saadaan näkyviin, nimenomaan saadaan näkyviin ja saadaan tilaa. Joo, ja toi on hyvä, kun sanoit tuon tunnekartta, että se voisi olla myös semmoinen, että saadaan näkyviin ne erilaiset tunteet. Että joskus, kun puhuin tästä myös uteliaisuudesta, niin voi olla, että jos siellä on paljon sitä vastustusta, niin jonkun voi olla vähän pelottava sanoa siitä, että mä oon oikeastaan innossani tästä muutoksesta, niin just tämmöisellä tunnepilvellä, että jos siinä ei näy, että kuka sanoo mitäkin, niin se voi tuoda näkyväksi myös, että siellä voi olla niitä myönteisiäkin tunteita siellä muutoksen äärellä. Ja jos me ajatellaan tavallista työviikkoa, oli siellä muutos tai ei, niin siellä on varmaan niin kuin myönteisesti värittyneitä tunteita, kielteisesti värittyneitä tunteita ja sitten mitä on siinä välissä. Kyllä. Ja sitten yksi, mä ajattelen aina siinä muutoksen keskellä on myös tärkeä niin kuin sitä omaa turvallisuuden tunnetta palauttaa, että mitä on, vaikka siellä töissä olisi paljon sitä, mitä ei voi hallita, niin onko jotain niin kuin semmoista, vaikka siellä vapaa-ajalla, mikä tuo mulle turvaa, mikä on mun hallittavissa, missä mä voin tehdä päätöksiä. Tai sitten ihan se, että kun huomaa, että kehon vireystila nousee, että miten sitä saa niin kuin tasattua. Joo. Mitä ajattelet, miten voisi työstää omia huolia siten, että kauhean monen aamuyönä niihin ei tarvitsisi herätä? Tämäkin on erittäin hyvä kysymys ja mä ajattelen, että yksi on jo se, että kun tunnistaa, että niitä huolia on ja erityisesti jos niitä aamuyön heräämisiä on, niin olisikin se, että ottaa sieltä illalta jo aikaa, että pysähtyy siihen huoleen. Eli mä käytän usein semmoista niin kuin vaikka huolihetkeä ja sen voi tehdä vaikka pari tuntia ennen nukkumaan menoa, että ottaa semmoisen tietoisen hetken,
minuuttia, että pysähtyy niiden huolien äärelle. Niitä voi kirjoittaa ylös, mitä kaikkea on. Ja sitten niin kuin sitä voi myös katsoa, että mikä on niin kuin faktaa ja mikä on niin kuin tavallaan ei, tai ihan vaan, että ollaan niiden huolien kanssa. Kirjoittaa vaikka se 15 minuuttia ihan paperille kaikkea, mitä tulee. Ja sen takia muutama tunti ennen nukkumaan menoa, koska sehän ei heti lopu, vaikka sulla on se rajattu aika, niin sitten sen jälkeen voi tehdä jotakin muuta, käydä kävelyllä, jos on koira tai joku muu eläin, kenen kanssa käy ulkoilemassa, tai katsoa telkkaria tai lukea kirjaa, että saa ne ajatukset vähän muualle. Mutta aina kun huomaa, että siellä aamuyöllä on sitä, niin se kannattaisi ottaa tietoisesti käsittelyyn, vaikka pari tuntia ennen nukkumaan menoa, tai että puhuu jollekin siitä asiasta. Niin nämä voi olla esimerkiksi yksi semmoinen. Tai tehdä joku rentoutusharjoitus. Mutta usein silloin, jos on sellaista, että paljon on niitä huolia, niin pelkästään se rentoutus ei välttämättä toimi. Nimenomaan niiden ajatusten ja tunteiden kohtaaminen. Joo, omasta muutoshistoriasta tulee mieleen tilanne, että tietoisesti valitsin sellaisen tavan, jota kuljetaan edelleen mukana, niin että myös niin kuin illalla pysähdyn miettimään vaikka 3 asiaa, mitkä ovat hyviä. Juuri. Tämä on myös hyvä semmoinen kiitollisuuspäiväkirja. Voi olla semmoinen, että huomaan, että mitkä on mun hallittavissa, mitkä asiat on hyvin, mihin mä oon tyytyväinen. Ja sitten yksi semmoinen vielä, mitä voi käyttää, niin vähän siihen viittasinkin, niin on semmoinen kaksoistietoisuus. Eli otetaan just ne huolet, haasteet siihen tietoisuuteen ja sitten otetaan siihen rinnalle just vaikka ne 3 hyvää asiaa tai ne asiaa, mitkä tuo tällä hetkellä turvaa. Eli ne voi olla rinnakkain. Eli me ei niinku tavallaan pyritä työntämään vaan sitä huolta pois, vaan me tuodaan se tietoisuuteen, mutta me tuodaan myös se, mikä tuottaa turvaa, mikä on tällä hetkellä hyvin, niin myös siihen tietoisuuteen, että ne on rinnakkain. Se usein tasapainottaa sitä olotilaa. Ja ihminen kestää tosi paljon. Että se on myös semmoinen, että mitä mä oon ihmisistä oppinut, että me ollaan pääsääntöisesti hyvin sinnikkäitä, hyvin resilienttejä. Kyllä. Puhuit jossain välissä siitä, että kun tavallaan on niitä, jotka on kaasuja, sitten on niitä, jotka on jarruja, sitten on niitä, jotka ovat vaikka päällepäin viilipyttyjä. Mutta sisällä saattaa itse asiassa tuntua suuresti ja kovastikin. Mitä ajattelet, että mitä vaatimuksia tämä asettaa esihenkilön toiminnalle? No esihenkilön toiminta on mun mielestä aina muutostilanteissa jollakin tavalla haastava juurikin siinä, että hänellä on johdettavana eri ihmisiä. Mutta mä ajattelen, että jos esihenkilö mahdollistaa sekä sitä yhteistä keskustelun tilaa ja rohkeasti, jos jostakin ihmisestä herää huoli tai herää semmoinen ajatus, että hän käyttäytyy vaikka eri lailla kuin normitilanteissa, että kysyy, että hei, että onko kaikki hyvin, tai että mistä se huoli herää. Että vaikka jos normaalisti puhuu paljon ja jakaa kokemusta, ja sitten siinä muutostilanteessa onkin jotenkin vetäytyvä, niin rohkeasti niihin havaintoihin, että luottaa myös siihen omaan intuitioon, että nyt on jotakin semmoista, mikä poikkeaa, että ottaa silloin siihen kahdenkeskiseen keskusteluun. Että silloin mä en ehkä tekisi siinä ryhmässä, että hei, että yleensä sä puhut ja nyt sä oot hiljaa, vaan että silloin voi ottaa sen, että kun ihmisillä on myös se muu elämä ja kun me ei aina tiedetä, mitä kaikkea siellä on menossa. Joo, ja tuohon juuri niistä, mitä korostit tässä matkan varrella, se, että on tärkeää, että jos käyttää tämmöistä termiä, että on tuntee oman porukkansa. Kyllä. Ja se just, että kun tuntee porukan, mutta myös kun tuntee itsensä ja vaikka just se, että jos on se kaasu, niin voi olla hirveän vaikea olla niiden ihmisten kanssa, jotka on se jarru. Mutta kun tämän tiedostaa, niin sitten ehkä pikkusen osaa jarruttaa ja osaa niin kuin ymmärtää sen, että me ollaan erilaisia. Mutta jos ei tunnista sitä, että on se kaasu, niin silloin voi mennä helposti pieleen. Joo, ja toi on tietysti aina ei ole ihan kiva kurkistaa sinne peiliin ja katsoa, että mitä sieltä näkyy. Ei, ja kyllähän se on myös ihan totta, että kyllähän meidän paljon helpompi on usein olla niiden ihmisten kanssa, jotka on siinä samassa tahdissa meidän kanssa ja reagoi vähän samalla lailla kuin niiden kanssa, jotka on eri lailla. Hei Niina, iso kiitos sun puheenvuorosta, innostavasta keskustelusta. Kiitos myös kaikille teille, jotka olette seuranneet tätä lähetystä. Tämä lähetys tallennetaan ja löytyy vähän muutaman viikon kuluttua Työturvallisuuskeskuksen YouTube-kanavalta. Meillä on seuraava työpaikoille suunnattu webinaari 27. päivä marraskuuta ja silloin tulemme esittelemään Työturvallisuuskeskuksen uusia tuotteita ja palveluita, jotka liittyvät työhyvinvointiin. Kiitoksia ajastasi ja kiitos Niina. Kiitos teille kaikille.